Maiden rajojen muuttuminen, muuttolintujen reitit ja muut vastaavat liikkuvat osat kartalla eivät usein näytä kovin hyvältä, jos käytämme PowerPointia ja piirrämme hiirellä. Onneksi tähänkin on olemassa ilmainen palvelu nimeltä Animaps. Tähän voit luoda tunnuksen ja kirjaudu siihen. Aloita luomalla uusi kartta. Kartta voi olla julkinen tai ainoastaan omassa käytössä. Valitse pituus tarvittaessa. Aloitan lisäämällä 4 pistettä ja viivan. Valitse Animate. Ja tämän jälkeen valitsen aikajanalta myöhäisemmän ajankohdan. Ja valitsen taas Edit. Ja tälle uudelle ajankohdalle valitsen tälle samalle alueelle tai linjalle uudet pisteet. Ja taas uusi ajankohta. Ja muokataan pisteiden kohtia. Tässä on hyvä huomioida, että joidenkin maiden sisällä et voi tehdä näitä animaatioita, kuten esimerkiksi Venäjä. Google tai tämä palvelu ei sitä jostain syystä salli. Tässä voi olla muitakin kuin ainoastaan linja. Tässä voi olla alue, tässä voi olla polku, tässä voi olla kuvia tai jopa videoita. Kun olemme valmiit, tallennamme ja katsomme, miltä se näyttää. Tätä voit sitten jaella joko linkillä tai upottaa johonkin sivulle.